Sieltä se tuli! 1-0. Kyllä se piti tulla. Jes, hyvä jätkä. Hienoa. Oli kyllä tärkeä iso maali. Ja Anni. No niin. Hyvä jätkä. Ei mitään hajua kuka teki, mutta oli upea. Jes. Jes! Sieltä tuli 2-0. Se on siinä. No niin. Jes. Mahtavaa. Jes. Hienoa Jaska. Jaska! Pelin jälkeen haastattelu. Ei tuu. Onko live lähellä? On. Kato, ai vitsi kun on hienoa voittaa. Ei oo vähän aikaa voitettu. Hyvät käät, hyvä fanit! Hyvä kaikki!